peittää. Oiler iskee vastaan, Astala pujottaa sinne Kainlaiselle ja oi mikä maali joskus Kainlaiselta! Ja Oilers pyrkii vastaan. Maalin edustaan ja se on alivoima maali ja se on nuppi. Maalin eteen Veikkola on vieressä. Pelaa uudestaan Astalalle ja sitten lähtee Kainulaisen tälli ja kolme. Nopeasti ja siinä pistää Justus. Mutta onko sitten KKL-lainen välissä? Näin sieltä tulee Justus Kainulainen tällä sydämensä kyllyyn. Mika Kelia maanillista. Nyt tulee Justus Kainulainen yksin läpi. Vie rystylle ja laittaa 7-2 taululle. Torjunta. Oilers kyllä hakee aktiivisesti maalia alivoimallakin ja Justus Kainulainen 7-2. Käyntiä varmasti kiville, kun antaa se Justus Kainulainen. Ja siinä se on. Hyvä taitorinnassa. Lähtee itse nostamaan. Oilers penkki vahvasti protestoi jäähyä, mutta se ei haittaa. Siis voi ottaa Justus Kainulaisen, joka viimeistelee hattutempun. Kainulainen kokeilee ja siinä on Justus Kainulaisen illan neljäs maali. Kainulaisen rystyllä on paha vettä! Astala ohittaa Juunasonin. Ja sitten Justus Kainulainen ja Veivailee aikansa ja rystyltä Kainulainen. Tyhjä pois ja laukoo ja tässä on se Justus. Kainulainen napauttaa pallon etu yläpäin Veikkolalle, ylivoima hyökkäys Oilersille, Veikkola Astala. Justus Kainulainen tuolta kautta pallo sisään ja näin Kainulainen. Justus Kainulainen ottaa pallon, taiteilee keskialueella ja edelleenkin Justus Kainulaisella on menohalu ja Justus Kainulainen hankkii. Kainulainen viimeistelee varmasti kolme kukkaa. Pidäkään ottaa ja nyt sitten Justus Kainulainen iskee toistamista. Kola ja Kainulainen pommittaa ja nyt se sitten nähdään tässä. Lähtee laukumaan ja mies pääsee silloin loppujen lopuksi suoran pallon. Ja näin pääsee jauhamaisen ja tulee Justus Kainulaiselle. Atali ei pääse sieltä nopealla käännöllä tullaan. Astala loistava jättö! Ja tolpan kautta tärähtää. Stromin torjunnan jälkeen pomppimaan. Tämä tuomari hieman nuhteita Veikkola ja siitä kohtalainen. Kohti ja happee ylivoimaa. Hyvä paine Justus Kainulaiselta. Hän pääsee haastamaan. Loittaa manni. Se loittaa kauniisti pallon maaliin. Justus Kainulainen oli. Ja sinne on Markkola saman tien Tuomas Iiskolan kanssa antamassa painetta ja sitten saa Justus Kainulainen. Be links feel.